Tervetuloa katsomaan lisää restauraatiokonia. Edelleen. Video loppuu vähän kesken, niin teen osa 2. Ja tää on nyt se osa 2. Kuten tämän. Näin. Ja nyt saatiin siis kokki ja muokattiin häntä vähän. Muokkaamme häntä vähän enemmän. Otetaan vähän hiljemmalle. Noin. Okei. Otetaan toi. Edelleen sinistä. Tehdään näistä punaisillinen, koska miksi ei. Sitten tuo huivi pois. Noin. Nyt on hyvä. Kokkaan kyllä sen ruuan. Teen yhden toisen pohjarin, koska sitten saamme meidän uuden ruuan. Mikä tuonne? Noin. Okei, eli saadaan toista kolmaka. Tää näyttää hyvältä. Ihanan näköinen. Lohveleita halutaan. Nyt taisi vähän lagata. Eli ekaksi me ostetaan tämä tip jar. Laitetaan toi tonne sivuun. Näin. Ja jos me vaan jonkun tyhmän draaman takia vihataan häntä, niin se on niin kuin minun mielestä tyhmintä asiaa, mutta jos olet tilaaja tai katsoja tai mikä ikinä oletkaan siellä ruudun toisella puolella, niin ja vihaat kuolia, niin älä ota tätä tosissaan, että minä en vihaa kuolia, koska mä en edes tiedä mitä on tapahtunut ja kukaan ei ole ikinä kertonut mulle ja mä myös yritin Googlesta asioita, mutta Google ei kertonut yhtään mitään mulle. Joten minua ei oikein nyt kiinnosta pätkääkään mitä kuolla on tehnyt, se peli on silti hyvä. Ja mitä hittoa. Nyt mulla ei oikein mitään tekemistä, kun nämä kaikki vie mun työt. Mutta joo, älkää vihatko mua sen takia, koska mä sanoin, että mä en vihaa kuolia. Mutta jos joku voisi Please kertoa, mitä kuolla on tehnyt, niin kertokaa. Ja jos ette tiedä, mitä hän on tehnyt, niin ei kannata vihata häntä sitten. Paitsi, tai no,
Te varmaan vihaatte sitä sen takia, koska olette kuullut jotain, tai sitten kun kaikki vihaa häntä vaan jostain syystä, niin vihaat häntä sen takia myös, koska kaikki muutkin vihaa häntä, niin ei kannata vihata. Jos Kuel on tehnyt jotain vuosia sitten, niin pitää aina unohtaa, mitä on tapahtunut joskus. Mutta joo, jatketaan. Niin, saatiin pari asiaa auki, kuten tämä juomalasiina ja te taisitte nähdä tämän pöydän. Ja saatiin myös, en tiedä mitä muuta me saatiin, mutta saatiin, me saatiin tipjaari, sitten me saatiin tää masina ja ei muuten mitään. Onpa toi iso silti. Kiitos massista. Ei ne varkaat tässä pelissä hirveän huonoja asioita ole, paitsi jos sä tarvit oikeasti ihan sikanaa massia. What happened? Nyt alkaa ihan sikana. Mutta tää taisi olla restauranttyköön tältä kertaa. Odottakaa hetki. Teen yhden jutun. Hei! Oho. No heippa. Hei hei. Nähdään ensi videossa.